Kun länsimetroa alettiin suunnitella, liito-oravia havaittiin lähimetsistä. Liito-oravien löytyminen näinkin runsaasti Espoosta oli meille yllätys, koska aikaisemmin luultiin, että liito-orava asustaa vain vanhoja metsiä kaupunkien ulkopuolella. Kaupunkimetsissä liito-oravilla on pulaa luonnonkoloista, ja sen takia olemme vieneet metsiin liito-oraville pönttöjä, jolloin liito-oravien elinalueiden laatu paranee. Liito-oravien suojelu on pakollista EU-direktiivin mukaisesti. Kaupunkisuunnitteluun se vaikuttaa niin, että joudumme tekemään kompromisseja sen suhteen, mitkä metsäiset alueet voidaan rakentaa ja mitkä metsäiset alueet tulee säilyttää liito-oraville elinalueiksi. Liito-oravien suojelu vaatii yhteistyötä ja teemme yhdessä työtä kaupunkisuunnittelun, kaupunkitekniikan, rakennuttajien ja biologien kanssa. Suojelu on helppoa, mutta ei myöskään mahdotonta. Suojelu on ennakointia. Liito-oravien kulku elinalueelta toiselle varmistetaan niin, että säilytämme liito-oraville vähintään 2 toimivaa kulkuyhteyttä. Näin meillä säilyy kaupunkisuunnittelussa joustovaraa. Espoon opeista on hyötyä kaikille suomalaisille kasvaville kaupungeille.